Meillä Suomkar musiikkijoukko. Eli sama sitten suomeksi. Tervetuloa tänne kuuntelemaan leutteja ja lauluja. Eli me ollaan aivan uunituore Suomkar-yhtye. Me ollaan niin tuore, että osa meistä on vasta tänä aamuna tavannut ensimmäisen kerran. Meillä on niin pitkät välimatkat, että meistä yksi on Sevettijärveltä, yksi on Ivalosta, yksi on Oulusta ja kaksi Tampereelta, niin ei ihan joka viikko pääse treenaamaan. Eli minut ja Hanna-Maria on nyt jo esitelty, niin esitellään vielä soittajat tässä. Täällä on Marko Jouste. Sitten Pessi Jouste. Ja Ari Isotalo. Aloitellaan tämmöisellä vähän reippaammalla meiningillä, tämmöisellä katrillikappaleella. Saa tanssia, jos siltä tuntuu. Jälkeen, niin jatketaan sitten vähän tämmöisellä hiljaisemmalla tuutulaululla, joka tulee tuolta Paatsjokin laaksossa, eli Utsanadessa. Tätä ennen tämä kappale on kuultu yhden kerran Inarissa Kultahovissa muutama viikko sitten, ja sitä ennen todistettavasti vuonna 1926 Paatsjoella, jossa se melodia on kerätty. Tai itse asiassa kuultu myös Saamelaisalueen koulutuskeskuksen kevätjuhlassa. Kyllä, ja olisiko Unnajunnassa? Niin, ja televisiossakin on soitettu. Niin, ja itse asiassa Sevettijärvellä toista päivää. No niin. Tästä on tullut jo iso hitti. Niin, mutta nyt täällä Helsingissä myös. Utsanades, mie Utsanades.
Sellainen leutti kuin Kär Tjurral Oaja Jeän. Ja tässä nyt kuunnellaan vähän myös arkistojen ääniä samalla. Eli ihan kappaleen alussa kuunnellaan tämmöisiä vanhoja veneen kutsuhuutoja.
mitä vanhat kolttasaamelaiset on kutsuneet vedettä, joka on vaikka toisella puolella järveä. Ja sitten tulee tämä leutti Nask Mosnikoffin leuttaamana, vanhempi versio siitä, ja sen jälkeen tulee sitten tämä meidän hieman uudistettu versio. Ja tämä samainen leutti kuuluu tuolla Sevettijärvellä, siellä Kolttien perinnetalolla. Siellä on esillä juuri ommeltu vene, ja siellä taustalla soi tämä meidän leutti myös. Juuri tarkoittaa tässä, että se on juurista, juurien avulla ommeltu yhteen, ja myöskin juuri ommeltu talvella. Подожет мостая, я имею не вас тер посоладия, вон вет не зажки сука дем, но стерак жвете лай лай, и гля мне куще куще вани, от куста лора куста сон верта жете, вон вет не зажавате дем, по ель записной тетке слова мыть. Мече, сад жомбет, пойго югат, югат, пылевым, пылие чате, чате, те густа квала пай порат, порат, мон вет не за сего вателем, поель записной тетке твала, мече, пори, пори, муть, поради, нита мэрья, муть, мала жор. Есть твоя мягкая рая, Сыльбе год воля праздникая, Он веснел с твоего сонла дама, Сей меднёс еврега кага, Конёс ерак жичуть куще-куще, Нёс ерак жилла ванить-ванить, Кусло куста ливер сожжете, Mon vetena zavetsa tele,
Soudin 66 Peninkolmaa halki Nuorttijärven elienpäivän juhliin, eli juhannusjuhliin. Ja mäkärät söivät nuoren tyttöni, tytön ihan leikäiseksi. Ja tämä tapahtui vuonna tai 1860-luvulla, kun me tiedetään historian tapahtumista. 150 vuotta. Seuraavaksi tulee sitten vähän uudempaa musiikkia. Tämä ei ole vanha perinteinen leutti, vaan tämä on Tiina Sanilan tällainen rakkauslaulu kuin Tondamon. Eli Tiina Sanila Aike on nykyisin tämän Suomen saamelaiskäräjien puheenjohtaja, mutta hän on aikaisemmin ollut rockmuusikko. Ja tässä laulussa lauletaan, että jos koskaan tulee päivä, jolloin en sano, että rakastan sinua, niin muista vain, että rakastan. Olen iäti sinun, oletko ikuisesti minun. Koskaan ei voi tietää, mitä ylhäällä on päätetty meidän puolesta. Löydät itsellesi kainalon, kun sitä vähiten odotat. Ja kertosäkeistössä lauletaan, että halusin vielä sanoa sinulle, että olet todella rakas minulle. Oh,
Okei, elikkä sitten kun mentiin... Hei, mahtavaa, ihanaa Sofia, että sä oot täällä kannustamassa. Tätä uudesta vanhaan perinteiseen ilmansäästöstä, niin kuin leutti oikeasti kuuluukin. Niin seuraavaksi kuulette Osni Leukki. Osni Leuttin, joka kertoo äidistä, joka hoksaa, että tytär on kadonnut jonnekin. Ja hän lähtee sitten etsimään tytärtänsä ja hakee, kyselee ympäri kyliä ja maita ja mantoja, että missähän se tytär mahtaisi olla, kun tytär on kadonnut. Minun oma äiti saattaa samaistua tähän tuolla. Mutta kuitenkin sitten 3 vuoden etsinnän jälkeen niin tämä Marfas tyttö löytyy syrjäisestä pikkumökistä tuolta jostakin erämaasta. Ja siellä Marfas on vähän niin kuin salaa karannut miehen tykö, Osni Mihkalin tykö. Leutti. Ja tämä on Eelet Kaapsis Leut, eli
Elinan morsiusleuta. Ja tässä tämä leutti kertoo kolttasaamelaisesta Elinasta, joka on suomalaisen Einon kanssa kihloissa. Ja sitten perhe ei hyväksy tätä liittoa ja hänen täytyy sitten jättää tämä Eino ja mennä naimisiin kolttasaamelaisen Pekan kanssa. Tämä on tosiaan morsiusleuti ja morsiusleutteille ominaista on se, että niissä myös kiitetään lapsuuden kotia kaikesta hauskasta ja mietitään, että miten siellä miehelässä ne pärjää. Aloitan tämän tälleen perinteisesti ilman säestystä, mutta sitten säestys liittyy mukaan. Sauja pilkast, vai palvat sentään.
Vuorossa Duna Duna Leutti säestyksellä. Ja tämä kertoo tyväärästä nimeltään Duna, jossa, ja vähän siitä empimisestä ja pähkäilystä, että pitäisikö sitä jäädä vielä odottelemaan sitä ihlattua sieltä Venäjän maalta ensimmäisen maailmansodan aikaan. Kun 7 vuotta meni sillä sotareissulla, niin Duna kuitenkin kaiken pähkäilyjen jälkeen niin päätti, että kyllähän ottaa kuitenkin sen Jaakon veljen kiurelin. Sweet.
päätettiin semmoisella reippaalla katrillilaululla, niin me myös lopetetaan vielä reippaammalla katrillilaululla. Tai semmoinen kuin Might kuulata lieteen jo urtsi juukku teillä. Ja saadaan siellä muutenkin kuin katrillin askeliin tätä kappaletta. Jos yhtään tuntuu, että tekee mieli tanssia, niin tanssikaa. Ilman muuta, tänne vai. Lapsena pienenä, ennen kuin oikeasti osasin vielä koltan saamen kunnolla, niin olen Nellimin kansantanssia perinneryhmän kanssa kiertänyt ja laulanut tätä tattarinteä laulua. Tämä on semmoinen laululeikki. Eli tanssi on mennyt sillä tavalla, että miehet on ollut toisella toisella puolella rivissä ja naiset toisella puolella rivissä, ja sitten miehet on tekenyt semmoisen portin siihen, ja siitä on kaikki toiset naiset kulkeneet läpi ja sitten aina jätetty yksi siihen niin panttivangiksi, kunnes on sitten laululla ja hevosilla ja kullalla ja tämmöisellä sitten lunastettu vapaaksi. Tämmöinen leikki.
Sopivasti alkaa satamaan merkittävästi nyt, kun lopetetaan.